3,4 tuntia pitää ilmoittaa minuutteina. Ja tällä kertaa käytän suoraa verrannollisuutta. Lähtökohtana on se, että 1 tunti on 60 minuuttia. Ja sitten tänne 1 tunnin alapuolelle kirjoitan 3,4 tuntia, eli kuinka monta minuuttia on 3,4 tuntia. Ja laitan tänne sitten tuntemattoman x:n näin. Eli 1 tunti on 60 minuuttia ja sitten 3,4 tuntia on tuntematon x. Eli 1 tunti on 60 minuuttia ja 3,4 tuntia on x, tuntematon. Tehdään näistä suhde, verrataan aikoja ja sitten minuuttia, ja niiden pitää olla suhteiden samat. Kysymyksessä suoraan verrannollisuus, koska 1 tunti on 60 minuuttia, silloin kaksinkertainen määrä. Mä tiedän, että 2 tuntia on 2 kertaa 60, eli 120 minuuttia. Nyt on suora verrannollinen. Nyt voin sitten tässä kertoa ristikkäin. Ja ristikkäin kertominen tarkoittaa sitä, että toisen yläosan kerron toisen alaosalla. Eli 1 tunti kertaa alaosa x. Ja sitten toiseen päin toinen alaosa kertaa sitten toinen yläosa. Ja kun täällä vasemmalla on 1 tunti ja 3,4 tuntia, mä voin täällä nyt tämän jakaa molemmat 1 tunnilla, joten tänne jää pelkästään numeroarvot, eli yksikkö häviää täältä vasemmalta. Ja sitten lähden kertomaan, eli 1 kertaa x, ja se on 1, kertaa tuntematon x, ja sitten toiseen suuntaan 3,4 kertaa 60. Eli 1 kertaa x on 3,4 kertaa 60 minuuttia. Ja 1 kertaa x on pelkkä x. Ja 3,4 kertaa 60 on 204 minuuttia. Eli siis täällä tämä tuntematon luku x on 204 minuuttia, ja se tarkoittaa sitä, että 3,4 tuntia on 204 minuuttia.